Pensa loppui. Jäätiin tähän. No mennäänpä pois. Hei! Siska! Au! Älä hypi päälle. Anteeks. Hei, iskä! Iskä! Mikä sulla on? Me kuollaan tänne. Me ei saada ruokaa. Mä oon koira. Mä osaan metsästää. Käykö lisko? Ihan mikä vaan. Et liskoa kuitenkaan saa. Sitten vaan syvään. Kuinka se? No aivan se on. Ois tästä iskällekin, tai teidän isälle jäänyt. Joo, ois. Ei nyt syödä enää, koska meidän pitää syödä monelle eri päivälle. Vedetään kaikki tämä lisko. Ja vielä pitää jossain. Hei isä! Se ei elä. Ei pulssia. Ihan pää auki. Meidän pitää viedä se pois täältä. Arkeluut jotenkin. Ai. Kudostaanko miten sä aloittin toimesta? Tuossa on ajana. Ei pappu, katso vieressä, kun toi raha meidän isän ruumista. Loppu tästä tulee. Tää on nyt pakko saada pois täältä. Tuutteko te tai vai ette? Jäättekö tänne ja kuolette nälkään? Meillähän on tää lisko. No metsästä sitten 10 000 lisää. Voimalainen. Kyllä tää käytiin vähän.